matematiikan kirjoittamisesta GeoGebralla muutamia seikkoja. Mulla on tässä avattuna GeoGebra-ikkuna. Mennäänpä siihen GeoGebraan nyt päälle ja GeoGebra-ikkuna ja sitten pitäisi alkaa laskemaan jotain. Otan täältä kassin täältä näytövalikosta. Suljen tuon algebra-ikkunan, niin nyt mä en tarvitse piirtoaluettakaan tässä. Jos mulla on joku yksinkertainen lauseke, vaikkapa vähän sulkea tässä. 1 plus 4 jaettuna vaikkapa, mitä sitten haluttaisiin tulla, vaikka joku murtoluku, vaikkapa 1 plus 9. Mä haluaisin tämän näyttää nätisti, niin tällä työkalulla tarkista lauseke. Tää periaatteessa tarkistaa, onko tuo lausekkeen syntaksi oikein, ja sitten se tekee sen tänne nätisti. Ja jos mä haluan laskea sen tarkan arvon, niin sitten tietysti painetaan tuota tarkka-arvonäppäintä. Eli ensin mä klikkasin tähän soluun ja sitten mä painoin tuota tarkka-arvonäppäintä. No, otetaan vähän haastavampi esimerkki. Otanpa tuolta, mulla on avattuna jo valmiiksi täällä yksi pitkän ylioppilaskirjoitustehtävä. Taisi olla viime syksyn ykköstehtävä. Mä nyt olin laittanut tänne piirtoalueelle. Otetaan toi C-kohta. Määritä kaikki luvut, jotka toteuttavat seuraavan ehdon luvun ja sen käänteisluvun keskiarvo on 4. No, otetaan tää kas täältä ja pitäisi kirjoittaa se lauseke, eikö se olisi jotain tämän näköistä, että x plus 1 per x ja sen käänteisluku, se jaettuna 2 tuottaisi 4. Ja nyt kun mä olen täällä kassissa, niin sitten mä painetaan tuosta, meille tulee tuo lauseke nätisti ja sitten jos mä haluan laskea sille ratkaista tämän yhtälön, niin täällä on sitten tarkka arvo. No miten se nyt ei taas sitten toimi tää mun toimihan se. Siinä on tarkat arvot, tietysti jos me haluttaisiin likiarvot tolle yhtälölle, niin mä likiarvot saisin täältä. Tuossa nyt on 2 desimaalilla tai 3 merkitsevällä numerolla. Ei, kun itse asiassa 2 desimaalilla toi oli nyt toi tarkkuus. Nyt jos mä haluaisin tää lauseke esimerkiksi, jos mä haluaisin tämän lausekkeen jonnekin toiseen ohjelmaan, esimerkiksi nyt LibreOfficeen tai MathTypeen tai minnikään, niin katsotaanpa miten se toimii. Jos painan hiiren oikealla painikkeella täällä, niin tää tarjoaa eri vaihtoehtoja LaTeX-muodossa, LibreOffice-kaavana ja kuvana. Mutta jos lähdetään, että me saataisiin sitä oikein LibreOffice-kaava, mä valitsen sen täältä. Mä oon nyt sitten tänne laittanut piiloon LibreOffice. Mä avaan täältä LibreOffice tekstin käsittelyn. Ja sitten mä haluaisin lisätä sinne kaavan. Mä oon itse lisännyt tämän painikkeen tänne. Että LibreOfficessa se kaava editori on aika alkeellinen, mutta jos mä tonne nyt sijoitan sitten ton LibreOffice-kaavan, niin se kyllä menee ihan nätisti sinne LibreOfficeen. Jos mä olisin halunnut se vaikka tai siellähän Edukassahan Jussi Oikkonen kertoi, että siinä tulevassa Digabit-tikussa tulee olemaan joku latehia ymmärtävä MathJax esimerkiksi editori. Tämä nyt on se verkkoversio, niin jos mä haluaisin sen tänne sijoittaa, niin tietysti mun pitäisi ensin kopioida se LaTeX. Otetaan nyt vaikka täältä hiiren oikealla painikkeella. Mä valitsen täältä LaTeX-muodon ja sitten mä sijoitan sen sinne MathJaxiin, jonka mä löydän tuossa kohtaa. Mä kirjoitan sen tähän, eli sijoitan sen tänne ja se lauseke siirtyy tänne MathJaxiin. Samalla tavalla se on siirtynyt vaikka MathType-ohjelmaan. Siellä Edukassa mä puhuin myöskin sitten pikkasen siitä Plyhkäsen matikan tehtävästä, joka oli tää
tämä tehtävä. Se tehtävän antohan oli tämän näköinen. Mä olen kirjoittanut sen tehtäväalueen annon tänne piirtoalueelle. Ei 3D-piirtoalueelle, vaan tälle 2D-piirtoalueelle. Täällä jossain se tehtävänanto pitää. Tuossahan se on, mutta se on nyt kääntynyt nurin päin, mutta tuosta se jokainen voi lukea. Mutta idea tietysti siinä on se, mä oon tehnyt tämän 3D-kappaleen käyttämällä 2D:ssä itse asiassa tekstiä tuolla pohjassa. Mutta kun mä oon tässä 3D:ssä, niin ideana oli kysyä ton pyramidin ja ton kuution suhdetta. Ja jos mä pikkasen kiertelen sitä, niin kyllä tuosta nyt pitäisi aika selvästi ainakin tästä jokaisen nähdä, että se vastaus oli sitten 1/6, sillä me ollaan nyt kuutiossa, jossa sattuu olemaan tahkoja 6 kappaletta. Jos se olisi pitänyt laskea, niin lauseke varmaan olisi ollut jotain tällaista. Eli siinä on ton pyramidin suhde. Jos sivun pituus on S, niin 1/3 kertaa pohjan pinta-ala, eli S toisen kertaa korkeus, eli S/2. Ja se tietysti jaetaan kuution tilavuudella S3. Ja tuossahan se lausekin nyt näkyy nätisti, ja tietystikin sen sitten sievennetty muoto on sitten 1/6. Mikä näistä nyt sitten on oikea tapa ratkaista tämä asia, se on nyt sitten jää keskusteltavaksi ja pohdittavaksi opettajille. Sitten siellä edukassa tuli puhetta siitä vapaan käden piirtämisestä, jos me vaikka tähän otetaanpa tuolta nyt uusi tiedosto. Uusi tiedosto, ja mä nyt haluankin siihen tämän normaali piirtoalueen näkyville. Ja otetaan tästä pikkasen tätä turhaa pois. Me tuolla 3D:lläkään tee yhtään mitään tässä, niin meillä on tämä vapaan piirtoalue. Itse asiassa mä tuon algebra-ikkunan jätän kuitenkin tonne. Jos mä otan täältä vapaan piirron työkalun, se löytyisi täältä. Täällä on kynä, jolla voi piirtää ihan mitä vaan, mutta jos mä otan vapaan muodon, niin jos mä tällä yritän piirtää suoran, niin se arvasi, että mä yritin tehdä suoran. Jos mä piirtäisin jonkun vaikkapa tällaisen kuvion, niin näin, niin silloin se arvaa, että mä halusin tällaisen funktion. Ja se funktio on tuolla määritelty, että se on nimeltään fx. Ja nyt jos mä lasken tuolle f:lle arvoja, että vaikkapa mitä on f-arvolla 1, niin tähän tulee 1,73 eli noilla. Mä tietysti jos mä haluaisin pisteen tuohon, niin mä kirjoittaisin tähän 1 ja f-arvolla 1. Niin se piste tulisi sitten varmaankin tuohon kohtaan. Ympyräkin toimii tällä vapaan käden systeemillä. Aika kaunis ympyrä, ja niinhän se sen arvasit, se on ympyrä. Ellipsiäkin voisi koittaa. Mun tulkintani mukaan nämä on toisen asteen lausekkeet tai kartioleikkauksia tai suoria. Sitten mitä tämä nyt arvaa, tämä vapaan käden piirtojärjestelmä tässä GeoGebrassa. Eiköhän siinä ne tärkeimmät.